Ketkä parhaat miehet on? No se on Oulun Kärpät. On joukko aivan mahoton, on muilla paita märkä. Kun koittaa kevät 06, ei arvailulle tilaa. Silloin ratkee mestaruus, sen tietää ketkä pelaa. Hei kärpät, nyt voittoon pelataan. Ketkä vastaan sattuukaan, niitä pisteet poimitaan. Hei kärpät, me teihin luotetaan. On peli sitten missä vaan, me tullaan kannustaan. Ole mikään uus, kun tuo poika kotiin. Kiekko jäähän putuaa, jää vastustajat motkii. Taas ylämummo heilahtaa ja tuoreet miehet kehtii. Pistetaulu kertoo sen, et mistä Kärpät tehtiin. Hei kärpät, nyt voittoon pelataan. Ketkä vastaan sattuukaan, niitä pisteet poimitaan. Hei kärpät, me teihin luotetaan. On voittojuhlat missä vaan, me tullaan hurraamaan. Hei kärpät, nyt voittoon pelataan. Ketkä vastaan sattuukaan, niitä pisteet poimitaan. Hei kärpät, me teihin luotetaan. On voittojuhlat missä vaan, me tullaan hurraamaan.